Se muuten oli se pekoni, ennen kuin mä paistoin, niin se oli vihreätä. Mä mietin vaan, että voiko meinata, että se oli pilalla. Niin jos se oli vegepekoni. No niin! Legendaari sanoo niin. Niin, taas kerran mitä mahtavaa. Ollaan Haukihaasteen ensimmäisessä osassa tällä hetkellä ja me ollaan KT Fly Fishing tiimi. Millä viiliksellä lähdetään nyt tuonne kalaan? Hyvällä ja odottavaa. Odottavainen viilsi. Isoja. Big fish. Tässä on meidän joukkue. Kalmakolmio Team Goes Fishing. Mr. Millä nimellä mä saan esitellä sut? Eero. Esa. Alias Esa. Ja minä olen itse Tuomas. Lähdetään kalastaan. Let's go. Tarkens mun Ja sitä intro pyöri. On aika käydä läpi kisan säännöt. Hauen alamitta on 60 senttimetriä. Painon perusteella suurimman kalan saanut joukkue saa 1 pisteen. Ja eniten mitan täyttäviä kaloja saanut joukkue saa myöskin 1 pisteen. Ja nämä pisteet jaetaan kulloiseltakin kisapäivältä. Mahdollisessa tasatilanteessa kilpailun ratkaisee niin sanottu erikoisuistin piste, josta lisää hieman myöhemmin. Sää on tällä hetkellä erittäin mainio tosiaan, mutta se on luvannut aikamoista myrskyä tähän päivälle, niin koitetaan selvitä tuolla vesillä ja ollaan valikoitu tähän pari paikkaa. Tämä on meidän ensimmäinen paikka ja katsotaan pysytäänkö tässä koko viikonloppu vai siirrytäänkö tuossa välillä vielä toisille vesille. Matka sai menossa. Hallota. Hallota, huomenta. Terve. Ihan mahtava keli on nyt. Joo, taas kerran mitä mahtavin, näähän se on pakko myöntää nyt. Ei kai tässä sen kummempia, vai oliko jotain? No, myö ruvettaan venettä kääntää ympäri ja lähdetään kalalla. Noniin. Oikein kireitä siimoja sinne siis. Niin, kireitä siimoja sinne. Mitä nyt tekis mieli toivottaa? Niin, minä hittiin ja kyllä mitä tekis mieli toivottaa. Mä tiedän, no mä ajattelen toista samaan aikaan tässä mielessä. Palaillaan siinä 2 maissa sitten. Jep, palaillaan silloin. Yes. Jep. Moro. Mitkä sormet? Eikö ne ollut löysyttelysormet? Nää sormet ei ollut löysyttelysormet. Mitä varten ne sopii? Napsuttaa. No. No. Oi. Noho, ammattilainen. Meni vaan suoraan laituria päin mene. Meillä on about 5 minuuttia aikaa siirtyä tuohon kalapaikalle ja toivottakaa meille onnea tuonne kalalle. Mikka tai just mä toivotin vähän se kala onnea meille itelle. No niin, vehkeet kasseen menoksi, lähdetään kotiin. Älkää toivottakaa onnea meille. No niin, kello on nyt pykälässä, ruvetaan kalastelemaan. Häh? Onko? Hyvä Mikko. Mikolla on jo kalaa kiinni, heti aloitus. Ei oo kuin 2 minuuttia kalastettu ja se on siellä. Nyt on hyvän kokoinen kala. Anna löysä. Nyt on nätti kala. Ei ihan hirveä oo. Ei muuta kuin haavia kohti. Niin. Se on siellä. Yes! No joo, se oli räyhäkkä aloitus. 3 heittoa ja kalaa. Punnittaa haavin kanssa tämä kala nyt. 4,7. 4,7. Siellä on 90. 90, pikkusen reilut. Sinällä. Miltä näyttää? No semmonen lökkä. Yes! Hyvä aloitus, tosi hyvä Mikko. Oli. Sulla on pyytämässä siellä kuitenkin vehkeet. Mulla on ei ole järvessä. Järvessä vehkeet siellä. Nyt kun lähtisi kalaa, niin sinne lähtisi
Lähtisi Muutamien granddadit. satojen eurojen vehket tuli. Toivottavasti ei lähe. 3,7 kiloa tuli yhteispanneksi tuolle kalalle. Mä jätän sulle tähän nämä, jos sä saat toisen, niin juokse sitten minun luon niitten kanssa. Tää järvi on semmonen, että täällä on iso haukea. Me treeneissä saatiin jo 1 vitonen itse asiassa ihan tästä näin. Joo, mä heitän tonne noin. Sieltä. Joo, tämmönen pieni. Joo, mahtava meininki. Nyt on mahtava keli. Tänään on luvassa jossain vaiheessa sadetta ja ilmeisesti aika kovaakin sadetta. Toivottavasti ei tule ihan pian vielä, että ehdittäisi napata jotain tästä ennen sitä. Mutta joka tapauksessa lähdetään siis hakemaan isoa haukea. Me ei välttämättä määrissä tulla herkuttelemaan, mutta tää on tosiaan ison hauen järvi. Ja sitten, jos käy niin, että me saadaan ainoastaan se ison hauen pojo ja sitten Veksun tiimi, KT-tiimi saa sen voittaa niin kuin määrällisesti, eli saa pisteen siitä. Ja sitten astuu peliin erikoisuistin pisteen ja nyt haluan nähdä kisakumppanini mielipiteen. Se tiimi, joka saa tällä ankalla suurimman kalan painon perusteella, on siinä tapauksessa voittaja. Eli meidän kannattaa siis kalastella, mun mielestä meidän strategia kannattaa olla se, että me lähdetään hakemaan isoa kalaa ja me haetaan myöskin näillä, eli käytetään myöskin näitä aika kivasti. Näitä ankkoja, nämä on pintavieheitä, niin tämmönen. Mitä mieltä oot tästä? Miksi mikään kala iskisi ankkaan? Hauethan syö siis sorsanpoikasia. Tää on ihan niinku silleen. Siis mä uskon, että voi toimia tosi hyvin. No niin. Nyt on kala. Ai jumala. Voiko nyt kalaksi sanoa? Mitä hemmettiä. Kato, mä tiesin, että tää tulee. Minkä kokonainen se oli? Oli se nyt aika isot levät. Oli se isompi ainakin kuin toi mun. Niin, oli se nyt varmaan aika. Ottaispa uudestaan. Laittahan mulle tuolta suunnasta kalaa. Mikko aloitti niin vahvasti. Minä kokkelen virvelillä. Rupesin heittää säntäkään virvelle, että saadaan pitempiä heittoja. Minun eka kala. Hauki. Hauki haaste. Nyt on päivä suuri. Nyt on järkele. Tämä voi omallaan mitata. Tuohon vaan. No. Nyt on. Eikä tule koko perheen ohjelma. Ai niitä oli kaikenikäisille. Anteeksi. Me poistamme tämän kohtauksen. Joo. Mä otan Instagramiin Tuomakselle semmosen tietkä, että pyyrystö näkyy kun se lähtee. Siis on kala. Tunti kalastettu ja... Miksi ei tää nyt pysy? Noin. Kiitos. Mä kuvaan tän. Niin se otti taas kiinni siitä! Mitä? Mitä se ottaa kiinni? Mitä ihmettä? Miksi se tulee ottaa noin hyvin kiinni? Vedä siitä ihan vaan tolle, laske vähän enemmän siimaa. Nyt mä otan sen anka, nyt anka kehiin. Anka kehiin. Oi taas se otti kiinni! Ei ja se taas pääsee. Älä nyt tuneroi tätä. Tarvitaan tää kala. Veksu esitteli sen, no silläkin on ankkoja, mutta sillä on paljon pienemmät ankat. Mulla on paljon isommat ankat. Musta tuntuu, että nämä isommat ankat on varmaan paljon parempia. Näillä varmaan kun saadaan isompi kala, jos mä vaan saan tän jotenkin tohon. Mitä ihmettä? Mulla on siis vahva luottamus tähän ankkaan, mutta tosi haastava näin kylmällä vedellä varmaan. Mutta lämpimän veden aikaa tähän varmaan ihan pirun hauska. Hyvät fiilikset, nyt on kalatapahtumia ollut. Nyt enää valtetaan se ankkapojo ja sitten joku iso hauki. Niin tää on ihan easy peasy. Me ollaan vasta tunti kalastettu. Tunti kisa-aikaa mennyt. Meillä on 9 vielä jäljellä. Meillä tosiaan tässä kisassa on pieni twisti, jossa ideana on käyttää tämmösiä ankkoja. Ja tämmöisellä ankalla pitäisi niinku saada kalaa, että me saadaan lisäpiste. Ja tässä jos käy niin, että oikeasti on tosi tasasta tässä kisassa, niin
Tällä ankalla saadun kalan paino antaa se lisäpiste, eli me voidaan lopussa tavallaan vielä hävitä, jos me vaikka voitettais tänään, huomenna hävittäis. Ei niin, mä voin noin sanoa, kun mä en tiedä kummalle päivälle tää tuo. Me aiotaan tänään vähän heitellä näitä ankkoja tässä. Aina silloin täällä kun keritään. Nytpä tuli auringonpaiste. Tervetuloa. Sä ettäpä taas tuota vähän. Mulla on tämmönen ruskea ankka ja sitten on keltainen. Minä oon kuullut juttu, että Tuomakselta löytyy jättiankka. Mulle tuli tämmöset 10-senttiset pikkuankat. Tuomas sanoi, että sillä oli tullut semmoset, oliko ne 15-senttiset kunnon ankat, missä on rupeelit perässä. Täältä löytyi tämmönen yksinäinen ankka. Lähti heitto vähän lapasesta. Kalastettiin 2 minuuttia kello 9 jälkeen ja Mikolla pamahti heti kala kiinni. Niin varma, pieni kala. Ei kerrota vielä minkä kokoinen oli. No niin. Se näkyy sitten sitä jaksosta. Niin pieni, että ei. Mä sanon, että vahva aloitus. Joo, niin varmaan. Oi. Hyvä vitsi. Näyttääkö vakuuttavalta? Vakuuttiko se sut? Sullahan on noita vahvoja mielipiteitä. Vakuuttiko tää sut? Miksi se piti näyttää? Siinä sanoit, että ei näytetä. Se oli toinen kala. Oliko? Oli. Oot sä varma? On. Mitä jos ne vaan psyykkaa meitä? No se voi olla ihan mahdollista. Otetaan tosta nyt joku kunnon kala, niin saavat hävetä silmät päästään sieltä. Joo, ankoilla. Nimenomaan. Ankka amazingkeja. Amazing ankka. Mikä se potkii? Ai että. Kato. Onko se? Katsotaan minkä kokoinen. Voi olla mitallinen. Siinä ja siinä. Tänne päin vaan. Pidä tiukalla siima. Se on ihan hyvä, kun se on mitallinen. Se on mittakala. Päästiin pistetaulukolle. Se on oikeesti ihan nätti. Ohjaa vaan tänne päin. Jui, nyt se lähti vetää jo. Tänne päin vapalla. Hyvä. Siellä lepää. Se on ihan siis tää on 2-3 kilon. Nätti. Mun ei näitä saa ainakin. 68 sen. Ota vaan. Ota vaan irti. Sitä tässä yritän, no niin. Ei ollut vaikea. Oi, nyt on iso. Näitkö? Nyt. Ei syön. Nyt on iso. Jos ei säikähtä. Mulla karkas ihan jäätävä kala tuolla. Se olisi ollut varmasti 5-8 kilon välillä. Otti kokonaan wiggletailin ja koko perhon suussa ja siinä nyt möhli se kala. Ja sitten möhli vielä toisen kalan tuossa toisen niemen käräjässä. Että mulla on nyt 2 möhlittyä tommoista 90 plus kalaa. Ja se ei jopa 100 ollut se toinen. Se oli oikeesti tosi iso kala. Mä möhlin tänään kyllä jotenkin ihan täysin. Otetaan vaikka jo haavikkapaikalla. Mene. Oh yes. Nuija. 78 senttiä. Yes. Siihen vielä. Aika hyvin lähti tää päivä. Ei me oo aloitettu vasta ja mulla oli tuolla iso kala kiinni ja tässä heti tommonen 78 senttiä. Tuossa ollut varmasti isompi tuo. Ja sit se toinen mikä sulla oli tässä, niin siis minä sanoisin, että varmaan olisi ollut vitska. Vitskan kala. Se oli iso. Se oli tosi iso, niin se kävi pinnasta oikein niin kuin kahmaset. Sinne meni viimeinen catch a fish vie. Kaikki noi parhaat värit, tai mun suosikkivärit tosta spinnerbaitista on nyt lentänyt jorpakkoon. Et joo, mulla on niin hakemista tää meisinkin. No mut ei mitään, hei. Ei se mitään. Ei harmita yhtään. Mulla loppuu vieheet kohta. Mä treeneissä jo menetin
2. 3. Tää oli 4. Niin treeneissä 2. No, mutta tänään lensi ankka, mutta se saatiin takaisin ja tää oli nyt 3, mikä menetti. Niin on. Mä muistin, että sä olisit ankan lisäksikin menettänyt jotain. Ei mä nyt niin tunaria. Melkein vaan. Voi hemmetti. Siis... Nytkö tulee pasausta? Mä en tiedä, pitäisikö mun vaihtaa, kun mulla on varalta toi avosetti. Voi hittoa. Tää aika menee nyt tähän. No. Ei tässä muu auta, täytyy vaan... Täytyy vaan sitkeästi yrittää. Ei oo kiva täällä ruveta solmiin. Voi hemmetti. Ihan mittakala. Ehkä. 60 senttiä on varmasti. Yes! 66. Vähän reilut. 66. Jep. 66. Ihan kommekala. Paljon paremmassa lihassa kuin mitä se sinun kala oli. Se on vähän paksumpi. Piste. Piste. Onko? On. Hyppäsi haavista vielä pois. 66. 66. Ja se riitti. 66 senttiä. Tultiin tänne rantaan nyt laittamaan kamoja vähemmäksi venneestä, kun ei siis ihan hermo menee tossa, kun niin paljon tavaraa venneessä. Ja sitten meillä äsken ankkurikin pääsi irti venneestä ja se vaan upposi ja kaikki naru vaan lähti ton kalan väsyttelyn aikana. Meillä on nyt 4 pistekallaa ja on karkuutettu tosi monta hyvää kalaa. Oikeastaan ne suurimmat on karkuutettu, se vaan harmittaa ehkä eniten. Mut kalapaikkoja on vielä paljon jäljellä, mitä koluta ja mä uskon, että sieltä kyllä saadaan yksi isompi vielä. Alamittainen, 55 senttinen. Jee, kala tulee! Rock on! Toi on hyvä merkki, kun tuolla on tiira, en tiedä näkyisikö se kameraa, mutta tuolla niin. Meinaa, että on kato pikkukalaa ja sit kun on pikkukalaa tässä, niin on isompaakin kalaa. Pientä haukea on nyt ollut liikenteessä, mutta on se, että on tässä yksi mitallinen tullut, mutta musta tuntuu, että meillä alkaa olemaan paikan vaihto nyt edessä, tai ainakin rannan vaihto. Komeet hypyt vetäs. Sports fishing for dummies. Eiku siis pros. On. Oli tärppi. Käynnistin moottorin, niin tosta ihan rantaviivalta lähti hyvä. Varmaan parikiloinen hauki vaan ampas tosta noin. Meillä ei ole enää kuin 2 näitä spinnerbaitteja, että täytyisi vielä huominenkin kalastella. Ja katsotaan, joudutaanko käyttää sitten enemmän noita jerkkejä ja muita huomenna. Mä oon vaan tykästynyt näihin, koska näillä tuli niinku heti kalaa, niin ei oo tarvinnut muita sitten hirveästi käyttää. On tulisi tämä keli huono. Niin nyt tää keli rupes huononne ihan selvästi. Toivottaa, että nyt ei ihan järkyttävä kaatosää ala. Meille tuli ruoka-aika, ollaan tässä heitelty tätä rannan tuntumaa koko ajan ja Mikolla oli 1 kala siellä kiinni, olisiko ollut mittakala kuitenkin. Mittakala kuitenkin ja minä pistän nyt karria keittimeen, Mikko ruppaa tekemään kahvia ja mulla on ahtu lusiikkavehketi kotti, niin pitää Mikon roteiinirahkapaketin lusiikka ottaa. Sullaikohan se on? Eikä sulla. Oi joo. Herkkuja. No hyviä. Nää on hyvän näköisiä. Nää on helppo tehdä. Joo, siellä on ilmeisesti Vexul-tiimillä, KT-tiimi on vetänyt jo. En mä tiedä, ilmeisesti useamman mitallisen, mutta ei ne varmaan isompia kuin toi, se on 68 senttinen. Ja muutenkin ei meillä täällä ei meillä vielä löysytä niin sanotusti, että me haetaan nimenomaan sitä isompaa kalaa. Me tiedetään, että täällä on metrihaukia ja periaatteessa 2 kilosta 12 kiloa, mitä vaan voi tulla. Kuten se treenien vitonen, niin se on ihan pari päivää sitten. Henkka tuli sulle. Niin. Hei, heitellään tässä. Aika säälittävää.